Moikka ja tervetuloa tänne Säästöpankin webinaariin, jossa aiheena tänään on testamentti. Mun nimi on Janne Hintsala ja mä toimin markkinointipäällikkönä täällä Säästöpankissa. Varsinaisena esiintyjänä meillä on tänään Säästöpankin lakimies ja varatuomari Pia Jeremejeff. Pia kertoo kohta vielä vähän tarkemmin, että mikä tämän päivän agenda on. Ennakkokysymyksiä on tullut hurja määrä ja niihin osaan tulee tässä päivän esityksessä vastaukset, mutta ihan kaikki ei välttämättä ehditä ottaa kantaa. Tämän webinaarin aikana voi laittaa vielä kysymyksiä tuohon questions-kenttään, ja lopussa käydään niitä myös läpi, jos vain jää aikaa vielä. Jos jotain jää vielä hei mielen päälle, niin kaikki osallistujat saa tämän webinaarin jälkeen palautekyselyn, jossa on myös yhteydenottolomake, eli sitä kautta saa yhteyden myös meihin. Lisäksi hei, tämä webinaari nauhoitetaan, ja nauhoitteen saa sähköpostiin myös jälkikäteen, ja se tulee löytymään myös Säästöpankin verkkosivuilta, mistä löytyy myös nämä kaikki muut meidän webinaarit. Semmoinen huomio vielä, että meillä on tulossa tuossa lokakuussa 6.10. keskiviikkona erillinen webinaari edunvalvontavaltuutuksesta ja sitten keskiviikkona 27.10. webinaari avioehdosta. Näihin kannattaa käydä ilmoittautumassa kanssa ja osoite on saastopankki.fi/webinaarit. Mutta nyt pikemmittä puheitta päästetään Pia ääneen. Pia, ole hyvä. Kiitos Janne esittelystä. Kiva oli tulla tänne tänään luennoimaan ja kertomaan teille yhdestä elämän tärkeimmästä asiakirjasta, eli testamentista. Ja sen verran tosiaankin, niin ennakkokysymyksien osalta kiitoksia kaikille. Aivan tuhottoman paljon tuli ennakkokysymyksiä. Taitaa olla ennätykset ainakin minun näissä webinaareissa. Olen pyrkinyt, nyt kun näitä ennakkokysymyksiä sain jo hyvissä ajoin itselleni niin käyttöön, niin olen pyrkinyt niitä ottamaan parhaalla mahdollisella tavalla sitten näiden diojen osalta esille. Ja toivon, että mahdollisimman moni saa toki täältä sitten vastauksensa. Erikseen en lähde niitä kysymyksiä esittämään, koska niitä on siis niin paljon. Jos joku kokee, ja siis oikeasti kaikkiin kysymyksiin ei missään nimessä pystykään vastaamaan, mutta sitten jos koette, että ette ole saaneet kysymyksiin vastausta, niin tämän webinaarin jälkeen, kun olette kuunnelleet sen tai kun olette tässä olleet mukana, niin voitte olla ehdottomasti minun yhteydessä. Mielelläni vastaan sitten niihin kysymyksiin. Ja totta kai tämän webinaarin jälkeen toivon, että jokainen teistä laittaa näitä elämän tärkeimpiä asiakirjoja kuntoon. Kysymysten joukossa oli myös edunvalvontavaltuutukseen liittyviä kysymyksiä, mitä nyt tällä kertaa en minä käsittele, vaan sitten kollega käsittelee niitä myöhemmässä vaiheessa, kuten Janne tuossa alussa kertoi. Myös sitten avioehtoon liittyvää asiaa. Sitä jonkun verran tässäkin on, johtuen ihan siitä, että avio-oikeus vaikuttaa ja avioehto vaikuttaa myös sitten tähän perintöoikeuspuoleen. Eli lesken asemaan ja lesken aseman turvaamiseen, jonka vuoksi sitten hieman sivutaan sitäkin aihetta, mutta osallistukaa myös sitten siihen avioehtoon liittyvään webinaariin. Mutta hei, lähdetään heti liikkeelle ja chattiin tosiaankin voitte laittaa kysymyksiä vielä ja sitten jälkeenpäin tosiaankin olla myös minuun yhteydessä. Milloinkas näitä asiakirjoja kannattaa lähteä sitten tekemään? Tämä oli yksi ennakkokysymyksistä. Koetaan, että hetki ei välttämättä ole vielä siinä 30 korvilla, koska ajatellaan, että enhän minä vielä huomenna kuole. No ei missään nimessä, minä en toivokaan, että kukaan huomenna kuolee. Me elettäisiin enemmänkin 100-vuotiaaksi ja päästäisiin lähtemään täältä sitten saappaat jalassa. Mutta tietenkin tilanne on se, että me ei voida tietää omaa elämää, mihin tämä elämä vie. Kristallipalloa ei ole. Ja erityisesti kun tehdään isoja hankintoja, nuoret paritkin tekee isoja hankintoja, hankitaan asuntoa, asuntolainaa, niin kyllä siinä vaiheessa täytyisi olla juristinkin yhteydessä ja vähän keskustella, että mitäpä sitten, kuka minut perii, miten me voidaan turvata lesken asemaa. Ollaanko avoliitossa, avioliitossa, miten sitä perhetilannetta siinä vaikeassa elämäntilanteessa sitten lähdetään purkamaan, niin jotta tästä on tietoisuus vähintään ennakkoon,
tarvittaessa on ne paperitkin tehtynä, niin se helpottaa oikeasti teidän elämää. Yleensä kynnys on lähteä tekemään niitä ensimmäisiä testamentteja. Kun sen ensimmäisen testamentin tekee, huomaa, että kuinka helppo se loppupelissä oli. Ja voin sanoa, että pankkien juristin kanssa se kynnys ottaa pankin juristiin yhteys on paljon matalampi kuin lähtee erikseen yksityiselle puolelle, lähtee ottamaan asianajotoimistoon ja asianajajan yhteyttä. Niin voin sanoa, että siinä muiden pankkiasioiden hoidon yhteydessä voi sitten olla yhteydessä pankin lakimieheen. Periaatteessa ei ole oikeaa ja väärää aikaa tehdä näitä asiakirjaa. Tai periaatteessa voi sanoa, että on väärä aika silloin, kun se jalka on jo puoliksi siellä haudassa. Tai että ollaan sairaalassa siinä tilanteessa, että enää ei pystytä sitä omaa tahtotilaa kertomaan. Ja voin sanoa, että nämä tilanteet ei meidän juristeillekaan ole kovin helppoja. Mä oon itse ollut siinä tilanteessa, että mä oon tunnin myöhästynyt. Mut kutsuttiin sairaalaan ja henkilö, hänellä oli jo vaikeasti edennyt sairaus, pitkälle edennyt sairaus ja tunti niin sanotusti erotti meidät. Ja tätä asiaa juristinakin piti pitkään työstää. Eli älkää jättäkö asiakirjan tekemistä sinne viimeiselle metrille. Eli tehkää paperit hyvissä ajoin kuntoon. Älkääkä missään nimessä menettäkö yöunianne. Se olisi se pahin juttu. Aina pitää nukkua, niin jaksaa paremmin, jonka takia myös nämä elämän tärkeimmät asiakirjat pitää pistää kuntoon. No miksi näitä ei tehdä, kun kuitenkin niin moni sanoo, että saattanut menettää yöunensakin ja tämä koronatilanne on oikeasti herättänyt ihmisiä. Että ne ensimmäiset testamentit, ensimmäiset elämän tärkeimmät asiakirjat on jäänyt tekemättä. Tai sitten, että niitä pitää lähteä päivittämään, niitä vanhoja asiakirjoja. Niin miksi kuitenkaan näitä ensimmäisiä asiakirjoja ei lähdetä tekemään, vaikka huoli on? Periaatteessa ei haluta ajatella tämmöisiä ikäviä asioita, ei haluta miettiä sitä kuolemaa. Ymmärrän itsekin ihan hyvin, ei sitä halua ajatella, ei toivoa kenellekään, mutta fakta on se, meistä kuitenkin joku päivä aika jättää. On hyvä miettiä hyvissä ajoin näitä, koska sitten siellä viime metreillä se verosuunnittelukin voi olla todella, todella vaikea. Eli me voidaan tehdä verotuksellisia hyötyjä jo elinaikana ja testamentin kautta erityisesti. Sitten mietitään sitä, että olen liian nuori vielä tekemään asiakirjoja, mutta pitää miettiä enemminkin niin, että meillä on sitä arvokasta omaisuutta, jonka vuoksi sitten meidän pitää turvata myös omaa ja toisen tulevaisuutta. Tai ajatella, että ei ole juuri mitään omaisuutta. Mulle se kympikin on rahaa. Ja sillä kympilläkin pääsee kahville tai tekemään ihmeitä. Eli kyllä niin kuin pitäisi miettiä sitä, että se omaisuus, mitä tällä hetkellä on, voi vuosien kuluttua olla kokonaan toinen. Mehän saatetaan säästää, sijoittaa. Saatamme saada tulevaisuudessa perintöjä, lahjoja, testamentteja. Niin pitää miettiä sitä tulevaakin, että miten se sitten minun omaisuuteni jakaantuu siellä tulevaisuudessa sitten, kun minusta aika jättää, ja erityisesti jos on saanut niitä perintöjäkin. Eli tulevaisuudessa omaisuutta voi olla aika huomattavakin määrä, tai saatat pistää vaikka yrityksenkin pystyyn, niin sekin on sitten aika arvo-omaisuutta. No miksi testamentti kannattaa tehdä? Se on ennen kaikkea oman tahdon ilmaisu. Sillä voidaan toteuttaa nimenomaan sitä omaa tahtoa pois lukien perintökaari. Eli perintökaarihan meillä määrää hyvin pitkälti siitä, miten meidän omaisuutemme jakaantuu, ellei me ole määränneet siitä testamentilla. Me voidaan poiketa testamentilla perintökaaren määräyksestä. Testamentilla voidaan turvata myös puolison, niin avopuolison kuin aviopuolisonkin asemaa. Ja tämä on yksi sellainen tärkeä kysymys, mitä aina asiakkaalle esitän. Millä tavalla halutaan turvata lesken asemaa? Myös sitten, jos olette yrittäjiä, niin yritystoiminnan jatkumista täytyy ehdottomasti miettiä. Yritystoiminta ja yritys on yleensä aika arvokasta omaisuutta ja pitää miettiä, löytyykö sieltä omasta lähipiirissä sitten jatkajaa,
kenelle tällainen yritysomaisuus on järkevää testamentata. Minimoida veroja. Eli testamentilla pystytään tekemään hyvin pitkälti perintöveron osalta verosuunnittelua. Se on äärettömän hyvä verosuunnittelun väline. Ja silloin oikeasti voidaan järkevällä testamentilla niin pienentää todella paljon perintöveroja niiden henkilöiden kohdalla, jotka sitten sen omistusoikeudenkin vaikka sinne omaisuuteen saavat. No sitten vältetään niitä perintöriitoja. Niitähän media on pullollaan. Viime aikoinakin on aika monia tämmöisiä perintöoikeudellisia riitoja ollut esillä ja toimittajat haluaa niitä nostaa esille. Ja näitä pystytään välttämään oikein tehdyllä testamentilla. Eli mitään tämmöisiä tulkintamahdollisuuksia ei sinne jätetä, että voitaisiin olla kahta eri mieltä. Niin se on meidän juristien tehtävä sitten olla määrittelemässä teille oikeanlaista testamenttia, jolla vältetään niitä perintöriitoja. Testamentin kautta pystytään muistamaan myös yleishyödyllisiä yhteisöjä, eli järjestöjä, jotka eivät lähtökohtaisesti maksa sitten saadusta perinnöstä, testamentista, niin ollenkaan perintöveroa. Ja täytyy muistaa se, että viimesijassa omaisuuden saa valtio. Mikäli ei perintökaaren mukaisia perillisiä ole, niin omaisuus menee viimeisessä valtiolle ja valtiolle menee vuosittain noin 20-40 miljoonaa euroa sitten perintönä omaisuutta. Ja tämä johtuu ihan siitä, että me emme välttämättä tiedä, kuka meidän perii. Ja toinen juttu on sitten se, että saattaa käydä niitä tilanteita, että henkilöt sanoo, että ihan sama kuka minut perii. Menkööt vaikka valtiolle. No kuka minut perii? Ja tähän diaan, jos mun pitäisi kollegalle sanoin tuossa, että jos mun pitäisi kiteyttää tämä webinaari yhteen ainoaan diaan, sähköt katkeisi tai jotain muuta ja mulla on mahdollisuus esittää vain yksi ainoa dia teille, niin se olisi tämä. Tämä kiteyttää monia teidän kysymyksiä. Tämä kaavio, vaikka tämä näyttää aivan kauhealta, mutta lähdetään purkamaan tätä tuolta keskeltä ja lähdetään katsomaan sitä, kuka lain mukaan sinut perii. Mennään tuohon keskelle. Otetaan tuolta tuo kuollut puoliso ja ajatellaan näin, että hän on ollut naimisissa. Sen takia tuolla on tuo musta leski siellä keskiössä, ja tämä tarkoittaa silloin sitä, että kun tällä kuolleella puolisolla on lapsia, täällä ensimmäiseen parentteliin kuuluvia lapsia, ja tuo leski on tuossa sivussa, niin se tarkoittaa sitä, että avioleski ei peri mitään. Avioleski voi saada ainoastaan avio-oikeuden kautta omaisuutta, tasinkona, mutta aviopuoliso ei peri kuolleenpuolison omaisuutta ilman testamenttia, vaan lapset ovat ne, jotka perii. Eli kuolleenpuolison tämän avio-oikeuden kautta tulevan tasingon maksamisen jälkeen perii siis alla olevat kaksi lasta. Jos toinen lapsista on kuollut, hänet perii lapsen lapsi eli hänen lapsensa. Tai sitten, että jos siellä on vielä tuo lapsen lapsi kuollut, niin sitten se valuu koko ajan vaan alaspäin. Eli ensimmäinen parentteeli on tällainen avoin parentteeli. No jos on lapseton aviopari, eli siellä on tilanne se, että ollaan naimisissa, mutta ei ole näitä rintaperillisiä, eli lapsia, niin tilanne siinä tapauksessa on se, että aviopuolisot perivät toinen toisensa, mutta vain siinä tapauksessa. No jos tilanne on se, että ei ole lapsia, ei ole aviopuolisoa, niin siinä vaiheessa mennään tuohon toiseen parentteeliin. Eli siellä tulee kyseeseen sitten äidit ja isät, eli äiti ja isä perii, mikäli niitä lapsia ei ole, eikä ole myöskään sitä aviopuolisoa. Jos äiti tai isä tai kummatkin ovat kuolleet, niin heidän sijansa tai hänen sijansa tulee sisarukset.
Ja sitten jos sisaruksetkin ovat kuolleet, niin sisarusten lapset. Eli tämäkin parentteeli, tämä toinen parentteeli on avoin. Eli valutetaan aina alaspäin. Ja sitten jos ei ole ensimmäiseen parentteeliin eikä toiseen parentteeliin kuuluvia henkilöitä enää elossa tai ei ole ketään, niin silloin mennään tänne viimeiseen eli ylimpään laatikkoon. Puhutaan kolmannesta parentteelista, joka on siis suljettu. Siellä on isovanhempia ja siellä on myös sitten tädit, sedät, enot. Mutta sitten tuolta lukee seis, eli serkut eivät enää peri. Eli jos tilanne on se, että te olette sinkkuja esimerkiksi, siihenkin liittyen oli tullut paljon kysymyksiä, että kuka minut sinkkuna perii. Eli olen tuota yksin ja vanhemmat eivät ole enää elossa. Niin siinä tapauksessa sitten sisarukset perii. Jos vaikka yksi sisaruksista on kuollut, niin silloin hänen sijansa tulee hänen omat lapsensa. Ja avopuolisot. Avoparien osalta oli todella paljon kysymyksiä, eli avopuolisot eivät peri toinen toisiaan millään tavalla, ellei testamenttia ole tehty. Eli lain mukaan avopareja ei rinnasteta aviopuolisoihin. Ja tämä täytyy muistaa. Tämä on niinku todella tärkeä juttu, ja sitten siellä on vielä verotuksellisia asioita, mitä toki käyn tässä vielä sitten teidän kanssa läpi. Uusia perhetilanteissa tilannehan on silloin se, että ne biologiset lapset lähtökohtaisesti perivät. Eli jos on niitä minun, sinun ja meidän lapsia siellä uusioperheessä, niin ne rintaperilliset, eli ne omat lapset, perivät sinut. Ja siinäkään tapauksessa se uusi aviopuoliso ei peri mitään ilman testamenttia. No mitä voidaan määrätä testamentilla? Tämä oli myös yksi kysymys, ja tähän liittyen oli nimenomaan kysytty sitä, mikä ero on lakiosalla ja mikä ero on sitten perintöosalla. Eli periaatteessa testamentissa on tilanne se, että pystytään määräämään lähes kaikesta omaisuudesta, tai pääsääntöisesti kaikesta omaisuudesta tai osasta omaisuudesta. Täytyy kuitenkin muistaa se lasten lakiosaoikeus, eli rintaperillisien lakiosaoikeus. Puhutaan lakiosaperillisistä myös. Ja lapsilla on siis tällainen lakiosaoikeus, ei siis muilla sukulaisilla. Ei aviopuolisoilla, ei avopuolisoilla, ei sisaruksilla, ei kenelläkään muulla. Ainoastaan lapsilla ja heidän sijaan tulevilla lapsilla, mikäli lapsi on kuollut. Eli jos ajatellaan näin, että on kolme lasta, heidän kunkin perintöosa on sieltä vainajan omaisuuden säästöstä 1/3, niin lakiosa on siitä puolet, eli 1/6. Eli kullekin lapselle, mikäli he lakiosaa vaatii, tulee maksaa lakiosana 1/6. Ja lopusta omaisuudesta saa määrätä sitten testamentilla, vaikka sinne aviopuolisolle. Tai voi mennä kissayhdistykselle tai johonkin muuhun vastaavaan. Mihin tavallaan on halunnut sillä testamentilla sitten määrätä omaisuutta menevän. Eli tuossa kaaviossa, tuossa pallukassa on nyt kuvattu kahden lapsen tilanne. Eli niillä kahdella lapsella on oikeus vaatia 1/4 lakiosana ja puolet omaisuudesta voi mennä sitten vaikka sinne aviopuolisolle, jolloin turvataan myös sitä aviopuolison asemaa siellä perheessä ja hänen tulevaisuuttaan. Eli lakiosaa ei lähtökohtaisesti voida syrjäyttää. Perinnöttämäksi tekemiseen liittyen oli tullut yksi ennakkokysymys, ja voin sanoa, että perinnöttämäksi on vaikeampi tehdä rintaperillisiä. Siinä vaaditaan todella tämmöisiä lainmukaisia edellytyksiä, että voidaan tehdä perinnöttämäksi. Ja muutamia tällaisia seikkoja ovat muun muassa ne, että rintaperillinen on esimerkiksi tahallisella rikoksella syvästi loukannut perittävää, tai sitten on viettänyt kunniatonta ja epäsiveellistä elämää. Ja tämä voi olla esimerkiksi sellainen, että henkilö on tai perillinen on tuomittu vaikka huumausainerikoksesta tai vaikka tämän perittävän pahoinpitelystä esimerkkeinä. Ja nämä on ollut sellaisia juttuja, mitkä ovat oikeuttaneet esimerkiksi tekemään perinnöttämäksi. Mutta usein muuta kysytään sitä, että kun en ole lapseni kanssa ollut 20 vuoteen tekemisissä, voinko jättää hänet perinnöttämäksi? Niin se ei lain mukaan ole perinnöttämäksi tekemisen edellytys.
Eli tällaisellakin lapsella on joka tapauksessa lakiosa-oikeus. Lisäksi täytyy muistaa se, että leskellä on vähimmäissuojaa. Ja tämmöinen lesken vähimmäissuojana tarkoitetaan sitä, että leskellä on oikeus pitää jakamattomana hallinnassaan yhteisenä kotina käytetty asunto ja koti-irtaimisto. Ja ajatuksena se, että leskeä ei sieltä yhteisestä kodissa sitten ajeta pois. Eli puoliso ei peri, jos niitä lapsia on. Ja sitten oli kysymyksenä tällainen, että järjestölle, jos halutaan tehdä testamentti, niin voidaanko järjestölle testamentata omaisuutta? No voidaan, kyllä joo, mutta täytyy muistaa tuo rintaperillisen, eli lasten lakiosa-oikeus. Siellä sitä ei lähtökohtaisesti voida syrjäyttää, mutta jos siellä on muita perillisiä kuin lapsia, niin totta kai silloin pystytään määräämään koko omaisuudesta sinne järjestölle. Mennään ihan esimerkin kautta siitä, miltä näyttää tavallaan perinnönjako sitten siinä vaiheessa, kun ollaan naimisissa ja on kaksi lasta. Eli esimerkkien kautta haluan käydä teidän kanssa näitä juttuja sitten läpi tarkemmin näitä eri perhemuotoja. Eli ollaan siis naimisissa kaksi lasta ja mennään tuohon ensimmäisenä oikeanpuoleiseen laatikkoon. Eli perukirjahan täytyy kuoleman jälkeen tehdä 3 kuukauden kuluessa siitä, kun henkilöstä aika jättää. No toki nykypäivänä haetaan aika paljon verohallinnolta määräajan pidennykseen johtuen ihan siitä, että virkatodistuksia on äärettömän vaikeaa tällä hetkellä saada seurakunnista ja digi- ja väestötietovirastosta. Mutta joka tapauksessa, kun tehdään perukirjaa, niin sinne merkitään sekä kuolinpesän varat että velat sen kuolinpäivän mukaisesti, että myös lesken varat ja velat. Ja ajatellaan näin, että tässä on kuolinpesän puolella on tuo yhteinen koti, eli puoliosuus siitä, yhteinen koti omistetaan puoliksi. Siellä on puoliosuus siihen liittyen, eli 200 000 on merkitty kuolinpesän puolelle varoiksi. Sitten hän on toiminut yrittäjänä ja siellä on yritysosakkeita 75 000 euroa. Tilivaroja 10 000 euroa, luottokorttivelkaa, eli negatiivista, siellä on 5 000. Ja lainaa yhteiseen kotiin liittyen puoliosuus, eli 20 000 euroa, jolloin kuolinpesän varat miinus velat, eli omaisuuden säästö, on yhteensä tuo 260 000 euroa. No lesken puolella on sitten myös se yhteinen koti, eli puoliosuus siitä, eli siellä on myös tuo 200 000. Sitten moottoripyörä, leske on vähän tämmöinen raisumpi, eli sieltä löytyy moottoripyörää, mutta se voi olla autoa, muuta ajoneuvoa, se voi olla peräkärryä tai moottorikelkkaa, rekisteröityä ajoneuvoa, esimerkiksi venettä, mutta tässä tapauksessa se on moottoripyörä. Eli sieltä löytyy arvo 20 000. Sitten pörssiosakkeita löytyy tältä leskeltä 10 000 euroa. Sehän voi olla muitakin sijoituksia, rahastoja tai jotain muuta. Tilivaroja 10 000 euroa sekä lainaa puoliosuus sinne yhteisen kotiin liittyen 20 000 euroa, joten leskenomaisuuden säästö on varat minus velat, eli 220 000. Kun ollaan naimisissa, nämä säästöt lasketaan yhteen. Eli tuo 260 000 ja 220 000. Eli sieltä tulee yhteensä 480 000. Ja tämä yhteen laskettu säästö puolitetaan. Ja sieltä tulee 240 000. Tämä tarkoittaa sitä, että sekä kuolinpesän puolelle että lesken puolelle pitää tulla 240 000. No, jotta tämä niin kuin vaakakuppi saadaan tasan, niin sehän tarkoittaa silloin sitä, että varakkaammalta kuolinpesältä pitää luovuttaa tuonne köyhemmälle leskelle tasinkona, perintöverosta vapaana tasinkona 20 000 euroa. Silloinhan me saadaan se 240 000 tilanne, eli vaakakuppi saadaan tasan. Ja tämä tulee sen kautta, että kun ollaan naimisissa, on se avio-oikeus ja siellä sitten maksetaan se perintöverosta vapaa tasinko, niin tämä perintöverosta vapaa tasinko on tuo 20 000 euroa. Tämä voi olla toki välillä jopa huomattavasti suurempikin, niin se vaihtelee sen perhetilanteen mukaan, sen omaisuuden mukaan, mitä siellä on. Ja yksi vaikuttava tekijä on se avioehto. Eli jos tällä pariskunnalla olisi ollut avioehtosopimus, joka on täysin poissulkeva myös siellä kuolematilanteessa,
niin siinä tapauksessahan tietenkään tämmöistä ositusta ja tasingonmaksua ei olisi. Mutta miettikää, kun sieltä tulee tämä verovapaa tasinko, niin tämähän on leskelle turvaa, sitä tulevaisuuden turvaa, koska se voi olla huomattavasti enemmänkin kuin tuo 20 000 euroa. Toki se voi olla vähemmänkin. Mutta uusioperhekuvioissa tätä täytyy harkita vähän, että halutaanko, että sinne toiseen sukuhaaraan menee sit minun omaisuutta. Koska minulla on omat lapseni ja minun toiveeni on se, että ainoastaan minun lapset perii minut. Ja pidä sinä ne omat varat ja omat velat ja myös tulevaisuudessa. Ja sinun lapsesi saavat sitten periä sinut. Jonka takia meidän pitää tarkkaan pohtia avioehtosopimuksen merkitystä ja avioehtosopimusta ylipäätänsäkin siinä tilanteessa. Eli uusioperheessä tehdään todella paljon avioehtosopimuksia. No mitä sitten tapahtuu tälle 240 000 eurolle, mitä tuolla kuolinpesässä on? Se jakaantuu näiden kahden lapsen kesken. Eli 120 tonnia tulee kummallekin. No jos siinä olisi sitten niin, että siellä olisi tehty vielä leskelle testamentti, mutta lapset vaativat lakiosaa, niin kumpikin lapsista saapii 60 000 euroa, eli kummallekin tulee tämä 60 000 euroa lakiosa, ja leski sitten voi saada sen lopun 120 000 euroa vielä tämän verovapaan tasingon lisäksi. Lisäksi totta kai leskelle jää edelleenkin se hallinta-oikeus sinne yhteiseen kotiin. Mutta muutoin ilman testamenttia, siis leski ei tässä kuviossa peri. Toivottavasti tämä selkiyttää tätä tilannetta. Toki tietenkin tilanne, jos on se, että leski on taas varakkaampi, niin varakkaamman lesken ei tarvitse luovuttaa omaa omaisuuttaan sinne köyhemmälle kuolinpesälle. Eli tarkoittaa sitä, että hän saa vedota tällaiseen tasinkoprivilegioikeuteen. No aviopuolisot ja testamentti, jos me mietitään sitä, että meillä on tällainen tilanne, että ollaan naimisissa, meillä on kaksi lasta, tiedetään, että lapset perii, eikä välttämättä ajatella edes sitä koko testamentin tekemistä. Ajatellaan, että leski kyllä pärjää tulevaisuudessa ja omaisuus saa mennä niin kuin perintökaaressa todetaan. On kuitenkin olemassa tiettyjä pointteja, minkä takia kannattaa miettiä siinäkin tapauksessa sitä testamentin tekemistä ja tässä on muutamia hyviä syitä. Eli ehdottomasti kannattaa siellä omassa testamentissaan poissulkea niiden lasten aviopuolisot. Eli kun lapset tulevaisuudessa sitten menevät naimisiin tai ovat jo naimisissa, niin kannattaa ainakin sulkea siihen teiltä perintönä tulleen omaisuuden osalta, kun lapset perivät, että lapsen aviopuoliso ei mahdollisessa avioerotilanteessa sitten hyötyisi teiltä tulevasta perinnöstä. Eli te tavallaan turvaatte, annatte vakuutuksen sinne omalle lapsellenne siitä, että tämä perintönä tullut omaisuus on omalla tavallaan turvattuna sitten ja pysyy siellä omassa sukuhaarassa. Sitten toinen asia, mitä on hyvä miettiä myös tämmöisestä ihan, puhutaan niin kuin vähän joutsen perheestä, eli ollaan naimisissa ja siellä on niitä rintaperillisiä, eli lapsia, niin pitää miettiä aina sitä perintöveropuolta. Eli me voidaan tällaisessakin testamenttimääräyksessä tehdä perintöverotuksen osalta järkeviä suunnitelmia, eli vaikka hallinta-oikeutta pidättää leskelle tai hypätä sitten yhden sukupolven yli, vaikka sitten lasten lapsille antaa jotain X euroa, vaikka sitä perintöverosta vapaata alle 20 000 euroa, eli hypätään sillä tavalla jo yhden sukupolven yli ja lapset saavat kuitenkin heille kuuluvaa lakiosuuttaan. Tai hypätään kokonaan yhden sukupolven yli, ja jos lapset eivät vaadi lakiosaa, niin siellähän saadaan aika suurtakin verotuksellista hyötyä tehtyä. Ja tuossa olikin tuo jo verovapaiden osuuksien hyödyntäminen sitten lastenlapsille esimerkkinä, ja tältä osin oli yksi tämmöinen Kelaan liittyvä kysymys, että mitä sitten niin kuin lapsien ja lastenlasten osalta, että jos peritään omaisuutta, niin mitä niille, miten sitten tämän opintotuen kanssa käy. Mitä Kelaa sitovaa, tästä nyt en voi tietenkään sanoa, mutta Kelan sivuilta tarkistin vielä itsekin sitä, koska omasta opiskeluajasta on nyt jokunen aika, enkä ole silloin saanut mitään perintöä, kun olen itse opiskellut, niin tarkistin, että opintotuessa ei huomioida perintöjä lahjaverotuksen piiriin kuuluvia lahjoja ja perintöjä,
mutta kuitenkin sitten vuositarkastuksessa tulee perinnöt sitten tämän opiskelijan ilmoittaa, mikäli on saanut, että mitään en takaa, mutta näin oli ainakin tuolla heidän nettisivuillaan, että tämmöinen perintö ei sitten suoranaisesti vaikuttaisi siihen opintotukeen. Toki sillä voi joihinkin muihin tukiin sitten olla vaikutusta, mutta sitten kun me mietitään tuota opintotukea, niin ei pitäisi lähtökohtaisesti vaikuttaa. Ja testamenttiin myös avioparien keskinäiseen testamenttiin esimerkiksi kannattaa laittaa vielä mainintana siitä, että Suomen lain soveltaminen on teidän kohdalla. Että jos asutaan puolet vuodesta Espanjassa ja puolet Suomessa, niin on tärkeää laittaa sinne omaan testamenttiin, että ainakaan Espanjan lainsäädäntö ei sovelleta, mikäli sitten Espanjassa vaikka kuoltaisiin. Keskinäinen testamentti, siitä oli hirmuisesti kysymyksiä. Olen yrittänyt kiteyttää ne tähän. Ja yleisin avipuolisoiden ja puolisoiden välillä, avopuolisoidenkin väleillä oleva testamentti on keskinäinen testamentti. Se voi olla myös sisarusten välinen testamentti ja se voi olla myös ystävien välinen testamentti. Eli ei ole mitenkään poissuljettua. Mutta jos me mietitään sitä niin kuin vaikka aviopuolisoita, niin kuin tuossa sanoin, ensimmäinen pohdinnan paikka on se, miten lesken asemaa turvataan. Halutaanko leskelle antaa omistusoikeutta vaikka kaikkeen omaisuuteen, jolloin leski myös maksaa sitten perintöveroa siitä saadusta omaisuudesta, mikäli lapset eivät sitten vaadi sieltä lakiosaa. Ja voidaan toki antaa omistusoikeus vain yhteiseen kotiin liittyen, jolloin silloin leskelle tulee päätäntävalta siitä, missä vaiheessa sitä yhteistä kotia lähdetään vaikka myymään. Ja tällöin tietenkin myös tässä tapauksessa täytyy muistaa se lasten lakiosa-oikeus. Ja leski maksaa tietenkin siitä saadusta omistusoikeudesta perintöveroa. Omistusoikeustestamenttia kannattaa pohtia myös siltä näkökannalta, että mikäli ollaan jo vähän iäkkäämpiä, kuollaan hyvinkin iäkkäinä, niin siinä tapauksessa voi käydä niin, että jos leski ottaa sen koko omaisuuden omistusoikeuden osalta vastaan siinä testamentissa ja lapset eivät vaadi lakiosaa, niin saattaa käydä niin, että leski maksaa nyt tänä päivänä sitten omaisuudesta perintöveron. Leski kuolee 5 vuoden kuluttua, eikä ehdi käyttämään sitä kaikkia ensiksi kuolleen jälkeen perintönä tullutta omaisuutta, ei ehdi tuhlaamaan sitä, niin siinähän käy sitten niin, että leski maksaa ensin sitä perintöveron ja lapset maksaa sitten lesken kuoleman jälkeen mahdollisesti siitä samasta omaisuudesta vielä perintöveron. Eli 2 kertaan samasta omaisuudesta maksetaan veroja, jos ei ole mitään järkeä. Eli meidän täytyy tietynlaisia määräyksiä siinä tapauksessa sinne testamenttiin laittaa. Tai meidän täytyy miettiä jo tässä vaiheessa sitten, mikä teille on järkevin ratkaisu. Yksi vaihtoehto on tämä käyttäjän hallintaoikeus. Onko se riittävä leskelle? Tällöin se tarkoittaa sitä, että se oikeuttaa leskiä nauttimaan tuoton. Oikeuttaa käyttämään vaikka yhteistä kotia. Oikeuttaa esimerkiksi sijoitusasuntojen kohdalla tekemään niin, että nauttii vuokratuoton. Ja tällä vuokratuotolla sitten leski voi elää. Omistusoikeus tällöin menee lainmukaisille perillisille, eli vaikka lapsille, tai sitten testamentin saajille. Ja tämä toki tietenkin hallintaoikeus pienentää aina omistajille tulevan perintöveron määrää, ja leski ei maksa siitä hallintaoikeudesta perintöveroa, vaan omistajat maksaa perintöveron, mutta se on todellakin pienempi. Omistajat maksavat sitten, jos mietitään sitä sijoitusasuntoa vaikka siellä, niin omistajat maksaa perintöveron, omistajat maksaa myös sitten remontit, mutta se, kenellä on sitten hallintaoikeus, niin toki pitää huolehtia näistä muun muassa vaikka yhtiövastikkeista ynnä muusta tämmöisistä. Siellä on tavallaan sitä taloudellisten tilanteiden jakamista siellä sitten hyvin pitkälti vaikka siihen yhteiseen kotiinkin liittyen. Että jos kotiin tulee putkiremonttia tai kattoremonttia ja sillä parannetaan sitä omaisuuden arvoa, niin siinä tapauksessa tietenkin omistajat maksaa. Yhtenä asiana on se, mikä ratkaisee sen, että mikä keskinäisen testamentin tarkoituksena on. Halutaanko me turvata lesken asemaa, annetaanko omistusoikeutta, halutaanko hallintaoikeutta pelkästään pidättää. Ja nämä 2 asiaahan yleensä sitten menee aina sekaisin, mikä on omistusoikeus, mikä on hallintaoikeus. Ja sen takia
ei kannata ottaa koskaan niitä naapureiden pohjia, koska siinä saattaa mennä pieleen, vaikka se naapurin pohjan olisi tehnyt asianajaja, niin se on tehnyt sen naapurin elämäntilanteen ja tarpeen mukaisesti niitä asiakirjoja. Mutta jos ette ymmärrä sitä, mikä ero on omistusoikeudella, mikä hallinta-oikeudella, niin oikeasti kannattaa niinku nämä termit täsmentää, jotta tiedetään sitten, kun testamenttia lähdetään tekemään. Kolmantena asiana, niin kuin sanoin tuossa, niin että haetaanko verotuksellisesti tehokkaita ratkaisua, niin se on vielä yhtenä asiana keskinäisessä testamentissa. Että haetaanko me maksimaalinen verotuksellinen hyöty. Siihen löytyy sitten omat ratkaisunsa. Mutta se ei välttämättä käytännön elämän kannalta ole se järkevin ratkaisu. Eli se saattaa tuoda sinne käytännön elämään todella paljon haasteita. Eli harvoin saadaan järkevää verotuksellista testamenttia. Me aina lähdetään tekemään, mutta se, että joka on verotehokkain ratkaisu, niin ei välttämättä ole sen käytännön elämän kannalta sitten se parhain mahdollinen vaihtoehto. No sitten jos on aviopuoliso, jolla on alaikäinen lapsi, miten siinä vaiheessa sitten toimitaan? Siellä voi olla yhteisen kotiin liittyvää velkaa, yhteistä kotia ynnä muuta. Ja tässä esimerkissä Liisalla ja Villellä, he olivat naimisissa ja heillä oli yhteinen Hilla-tytär. 3-vuotias tuolla ja vanhemmat kertoivat, että he kyllä tietävät, että Hilla perii ja tiesivät avio-oikeudesta. Ja nämä asiat olivat hyvin selviä heille. Oli yhteinen koti, yhteisen kotiin liittyvä laina, kummallakin autot sekä vähän rahastoja ja tili- ja rahavaroja. Ville kuolee ensin ja Ville kuolee siinä vaiheessa, kun Hilla on 5-vuotias. Ja tämä on siis oikeasti elämän esimerkki. Eli tämä on nimenomaan tapahtunut niin, että tämä Hilla nyt on sitten ollut 5-vuotias. Ja koska siellä on alaikäinen lapsi kuolinpesässä, alaikäinen lapsi perii omaisuutta ja tällöin kuvioihin tulee holhoustoimiviranomainen, eli Digi- ja väestötietovirasto, eli tuo DVV, eli edunvalvoja. Jos omaisuutta peritään yli 20 000 euroa, niin tällöin se tarkoittaa sitä, että alaikäisen lapsen puolesta vuosittainen tilinteko viranomaiselle alkaa. Mikäli sitten tämän äidin ja lapsen etu on siellä perinnönjaossa sitten vielä ristiriidassa, niin tulee tähän hakea edunvalvojan sijainen ja perinnönjakoon voi vähintään joutua hakemaan sitten viranomaisen hyväksynnän. Tällöin se tarkoittaa siis yhteisen kodin osaltakin sitä, että Hilla omistaa siis sieltä yhteisen kodin puolikkaan, eli sen kuolinpesän osuuden. Ja Hilla perii omaisuutta, Hilla maksaa myöskin perintöveron. Voitte kuvitella henkilö, jolla ei ole tuloja. 5-vuotias ei kovin vielä töissä käy. Hänellä on se päiväkoti siellä, se oma työ. Niin millä se Hilla maksaa perintöverot? Muistakaa tämä, sijoittakaa, säästäkää. Se voi olla se lapsen turva. Henkivakuutukset, säästövakuutukset, sijoitusvakuutukset. Siellä edunsaajaksi ehdottomasti perinnönsaaja. Tämä on yksi kultainen sääntö ja vielä meitä vanhempiakin, kun mietitään. Meillä voi olla isoja asuntolainoja, autolainaa ynnä muuta lainaa siellä vielä elämässä. Ja siihen, kun sitten saat vielä perinnön ja se surutyö tehtävänä, niin voin sanoa, että se on äärettömän kova paikka. Ja sitten kun miettiä, millä minä maksan perintöveron, kun minulla on muutenkin niin paljon lainaa, niin säästövakuutuksilla oikeasti miettikää. Olkaa yhteydessä sinne omaan pankkineuvojaan. Uusia perheet on niitä minun, sinun ja meidän lapsia yleensä tämmöisissä uusia perhekuvioissa. Ja tässä tapauksessa, jos halutaan muistaa sit vielä niitä puolisonkin lapsia, niin erityisesti pitää muistaa, että testamentti täytyy tehdä. Eli puolison lapset eivät peri sinun omaisuuttasi, ellei tee heille testamenttimääräystä. Periaatteessa kaikkia lapsia voidaan kohdella siinä perheessä samalla tavalla, muistaen toki ne omien biologisten lasten lakiosa-oikeudet, eli niitä ei voida heidän kohdallaan syrjäyttää, mutta totta kai omaisuutta voidaan siirtää myös sinne toisen osapuolen, eli puolison lapsillekin.
Tai sitten täytyy muistaa se, että välttämättä ei havluta niitä ekspuolisoita kuvioihin mukaan. Pahimmassa tapauksessa jopa yritysomaisuuttakin saattaa mennä sinne ekspuolisolla. Eli yrittäjät tässä vaiheessa on ainakin syytä herätä tekemään testamenttia. No, hyvä esimerkki on tämä Maija ja Ville. Mä oon käyttänyt tätä esimerkkiä aiemminkin, mutta mun mielestä tämä on semmoinen herättävä esimerkki siitä, että oikein laadituilla asiakirjoilla me voidaan välttyä tämmöiseltä ongelmalta. Ja tämä on myös elämän esimerkkiä ihan omalle kohdalle tässä työssäni tapahtunut. Eli Maija ja Ville olivat naimisissa ja heillä oli yhteinen tytär Liisa, mutta sitten kävikin niin, että piti lähteä tämän Maijan ja Villen eri teille. Ei sovittu enää saman katon alle. Ja Maija sitten päättää mennä uudelleen naimisiin Matin kanssa. Ja Maija ja Liisa joutuvatkin sitten auto-onnettomuuteen. Käy tämmöinen ikävä tilanne ja Maija kuolee ensin. Liisa kuolee sitten myöhemmin, jolloin tapahtuu se, että Liisa perii oman äitinsä, koska Liisa kuolee myöhemmin, mutta Liisan perii sitten totta kai Ville. Eli Maijan omaisuutta valuu ensin Liisalle. Ja koska Liisa ei ehdi käyttämään sitä Maijalta tullutta omaisuutta, se valuu suoraan sinne ekspuolisolle, eli Villelle. Pahimmassa tapauksessa tässä on siis tilanne se, että Matti ja Maija on ehtinyt täyttämään omaa unelmaansa ja hankkimaan sitten vaikka itsellensä mökkikiinteistön. Niin siellä saman mökkikiinteistön laiturilla sitten onkin ekseen yksä, eli siellä on Matti ja Ville. Onneksi tässä tapauksessa Ville totesi, että tämä ei ole millään tavalla ollut hänen unelma, että osta Matti hänet ulos tästä. Mutta tämmöisiä tilanteita me voidaan välttää oikein laaditulla testamentilla ja myös sitten avioehtosopimuksella ja tietynlaisilla määräyksillä siellä testamentissa. Ja se, että alaikäisen lapsen kohdalla on hyvä mainita siitä, että kuka alaikäisen lapsen perintönä tullutta omaisuutta hoitaa. Sinne voi esittää tällaisen toiveen. Ja myös sitten, niin kuin sanoin, avioehdon ja testamentin merkitys on suuri siellä uusioperheessä. Testamenttiin voidaan laittaa maininta siitä, että ettei omaisuutta mene sinne ekspuolisolle, vaan että se pysyy siellä omassa sukuhaarassa. Ja toinen juttu on tietenkin avio-oikeuden kautta tämä tasinko, eli omaisuutta voi valua sitten avio-oikeudenkin kautta tasinkona sitten väärään sukuhaaraan, niin sanotusti. Sitten minulta on kysytty sitä ennakkokysymyksenä, että pitääkö eksät ottaa huomioon jollakin tavalla tässä testamenttia laadittaessa. Niin tässä oli jo yksi hyvä esimerkki siitä, millä tavalla eksät on hyvä huomioida, mutta toisena hyvänä esimerkkinä on myös sitten se, että ositusvaade ei vanhene, eli kun ollaan aiemmin oltu avioliitossa, niin ositukset täytyy olla tehtynä, eli pelkkä avioero ei riitä, vaan ositus täytyy ehdottomasti olla sitten tehtynä. Eli paperilla omaisuus täytyy osittaa. Se avioeropäätös ei siellä ole riittävä, koska se tämmöistä henkilöstä, joka sitten kuolee, niin tulee kuolinpesän osakas, ellei ositusta ole tehty. Eli ekspuolisosta saattaa tulla kuolinpesän osakas pahimmassa tapauksessa vielä kymmenien vuosien jälkeenkin, mikäli ositussopimusta ei ole tehty. Sitten jos mietitään tällaista tilannetta, että halutaan siirtää omaisuutta uudelle puolisolle testamentilla uusioperhetilanteessa, niin tämä tilanne se, että haluat siirtää puolisollisi omaisuutta, niin eihän silloin enää omaisuutta välttämättä sen lesken kuoleman jälkeen palaudu sinne omaan sukuhaaran omille lapsille, vaan se leskihän voi hummailla sen sinulta tulleen omaisuuden sitten ihan täysin. Ja sitten omille lapsille vaan sen lesken lapsille voi valua jokunen omaisuus sieltä. Mutta se, että se omaisuus palautuisi takaisin sinne omaan sukuhaaraan, niin on todella haastavaa sitten enää siinä vaiheessa, mikäli se leski on sieltä hummaillut jo kaiken omaisuuden. Eli tätäkin meidän täytyy miettiä siinä vaiheessa, kun testamenttia uusioperheessä tehdään. No, lapsettomien avioparien kohdalla, no tässä on kyse myös siitä avioehdosta, mutta myös siitä, miten me voidaan tehdä huonosti laaditulla avioehdolla, niin verotuksellinen käppi sinne sitten aviopuolisoiden välillä. Eli niin kuin kerroin, niin lapsettomat aviopuolisot, niin
he perivät toinen toisensa. Ja avio-oikeus siis koskee sitä, tai avioehtosopimuksella voidaan määrätä sitä avio-oikeudesta ja testamentilla sitten perintöoikeudesta. Ja tässä oli kyseessä sitten Aade ja Antti, olivat naimisissa ja heillä oli kaiken kattava avioehtosopimus, eli täysin poissulkeva avioehtosopimus, ja joka koski sekä avioero- että kuolematilannetta. Aadalla ja Antilla ei ollut lapsia, eli he olivat lapsettomia. Antin omaisuus oli tuolloin 500 000 ja Aadan omaisuus 100 000 euroa, ja Antti kuolee ensin. No, tässä ensimmäisessä kohdassa Aada siis perisi kaiken Antin omaisuuden, eli kun se avioehtosopimus siellä on, niin Aada perii tällöin kaiken omaisuuden, eli sen 500 000 ei saa avioikeuden kautta avioidosta johtuen yhtään mitään, ja tällöin hän maksaa koko summasta perintöveron, eli 55 300 euroa on perintöveron määrä. No, jos avioehtoa ei olisi, se ei olisi koskenut tuota kuolintilannetta, niin Aada olisi ensin saanut verovapaan tasingon, joka olisi ollut 200 000 ja perinnyt 300 000. Ja tällöin 300 000 eurosta saatu perintövero on 23 300, eli säästöä olisi tehty oikein tehdyllä avioehtosopimuksella 32 000 euroa. Se oli se aika pitkä penni kyllä siinä vaiheessa miettiä, että maksaako verottajalle vai ei. Mutta toki tämmöisessä tilanteessa sit täytyy miettiä sitäkin, että Aadan kuoleman jälkeen, sit, eli lesken kuoleman jälkeen, omaisuus jaetaan Antin ja Aadan sisarusten kesken puoliksi, eli heidän perillisensä kesken puoliksi näiden perintökaaren mukaisten perijöiden mukaisesti sisaruksille, koska he ovat siellä lähimmät, jotka olisivat olleet elossa. Ja jos ei näin haluta, niin sit pitää testamentilla määrätä, että mihin tai kenelle se omaisuus sitten pitäisi mennä. Mielellään yksiin käsin, eikä niin, että kaksi sukuhaaraa riitelee jäljellä olevasta omaisuudesta. No, avoliittojen kohdalla, miksi halutaan sitten ehdottomasti muistaa testamentti, niin täytyy muistaa se, että avopuolisot eivät peri toinen toisiaan, niin kuin sanoin tuossa alkuvaiheessa, eli täytyy tehdä testamentti avopuolisoille. Avoparit kuuluvat lähtökohtaisesti toiseen perintöveroluokkaan, ellei heillä ole yhteisiä lapsia, ja puhutaan todellakin yhteisistä lapsista, tai ellei he ole aikaisemmin olleet avioliitossa. Avoparit, kun kuuluvat toiseen perintöveroluokkaan, niin he maksavat yli 20 000 euroa saadusta omaisuudesta 19-33% perintöveroa versus aviopuolisot, jotka perivät omaisuutta tai saavat testamentin kautta omaisuutta, niin on 7-19% plus, että he saavat vielä tämän puolisovähennyksen, joka on 90 000 euroa. Eli yksi I vaikuttaa aika paljon. Ja tällöin kannattaa meidän miettiä, minkälainen testamentti kannattaa tehdä avopuolisoiden välille. Ja todellakin pitää tehdä niitä pohdintoja siellä, mikä on järkevää avopuolisoiden kohdalla. Myöskään avopuolisolla ei ole tämmöistä aviopuolisoille kohdistuvaa lesken vähimmäissuojaa, eli pitää hallinnassaan yhteisenä kotina käytettyä asuntoa. Eli avopuolisot ovat hyvin turvattomassa asemassa. Eli aina naimisiin menoa avioliitto kannattaa siltäkin osin. No, tässä on hyvä esimerkki siitä, että mitä voi tapahtua, kun omistetaan puoliksi Matti ja Maijan osalta avopareina yhteinen koti. Matti kuolee ensin, heillä ei ole lapsia, jolloin 50% omistus, eli Matin osuus yhteisestä kodista, menee ilman testamenttia sitten Matin lakimääräisille perillisille, eli Matin vanhemmille, jotka sitten vaatii tämän asunnon myyntiä. Ja kun ei sitten Maijalla ole mahdollisuutta ostaa itsellensä kyseistä asuntoa, niin sittenhän se menee ulkopuoliselle myyntiin. Ja oikein tehdyllä testamentilla tätä tilannetta oltaisiin voitu turvata aivan täysin toisella tavalla. Eli tämmöistä tilannetta en missään nimessä halua kenellekään avopuolisolle. No, sinkut ja lapsettomat parit, tai lapsettomat ylipäätänsäkin, niin Väestöliiton tekemän tutkimuksen mukaan joka neljäs asuu yksin. Tällöin pitää miettiä sitä edelleen, kuka minut perii. Onko ne iäkkäät vanhemmat, jotka ovat jo lähemmäs 80-vuotiaita, 90-vuotiaita? Onko heille järkevää antaa enää omaisuutta? Tai vanhempi veli, jonka kanssa en juurikaan ole tekemisissä, enkä pidä yhteyttä?
No olisiko järkevämpää omaisuus mennä sitten vaikka verotuksellisesti niille veljen lapsille? Siinä olisi hyvä idea. Tai kummilapsille. Ja yksi mietinnän paikka on se, eihän minun omaisuuttani mene sinne valtiolle. Eli lapset voi vapaasti määrätä siitä omaisuuden testamenttaamisesta. Siellä ei ole sitä lakiosa vaatimuksia eikä lesken hallintaoikeuksia sitten mietittävänä. Eli lakiosaa voi vaatia siis lapset, eli ne rintaperilliset. Mutta jos yleistä on, että singut lähtee tekemään yksin itse testamenttia, olemme hyvin itsenäisiä ja haluamme tehdä itse testamentin, niin siellä on eniten muotoseikossa virheitä. Tähän olen itse törmännyt ja sen takia suosittelen, että myös singut miettii sitten asiakirjaa aina asiantuntijoiden kanssa. Ennakkoperintö vai lahja? Tähän liittyen oli tullut myös muutamia kysymyksiä ja muutamat asiat haluan tästä nimenomaan näiden esimerkkien kautta käydä läpi. Eli onko järkevää antaa ennakkoperintöä vai lahjaa? Vastaan lähes pari kertaa viikossa kysymykseen, että mitäs minä nyt teen? Haluan antaa lahjan, mutta mitäs tämä ennakkoperintö? Niin ennakkoperintö on siis lahja, josta siis se lahjan saaja maksaa lahjaveron. Jos tämä lahja on määritelty siis ennakkoperinnöksi, niin se otetaan huomioon siellä peronkirjoituksessa ja perinnönjaossa ja sitten myös siellä perintöverotuksessa. Eli se otetaan kyllä sitten siellä huomioon sitten, jos on ennakkoperintöä. Mutta jos on pelkkää lahjaa, eli ei ennakkoperintöä saajalle, niin siitä vaan maksetaan pelkästään lahjaveroa ja sitä ei oteta huomioon siellä perintöverotuksessa enää. Se, miten lahja arvotetaan, niin ennakkoperinnöksi annettu tämmöinen 5000 euron rantatontti 15 vuoden päästä lahjoittaja kuolee. Ja kuolinpäivän arvo olisi tuona kuolinpäivänä sitten tosiaankin 30 000 euroa. Niin lahja vastaanotto hetken arvo, se 5000 euroa, merkitään perukirjaan ja jakoon, eli se on se ratkaiseva siellä. Eli jos sitten lahjaa ei ole merkitty ennakkoperinnöksi ja se sitten kuitenkin otettaisiin huomioon tällä perintöverotuksessa siinä tapauksessa, jossa lahja on saatu enintään 3 vuotta ennen lahjan antajan kuolemaa. Eli hyvin lähellä ennen kuolemaa annetut lahjat otetaan sitten tietenkin siellä perukirjassa ja perintöverotuksessa huomioon. No, tällainen juttu löytyi lehdestä. Tämä on aika vanha juttu, mutta mun mielestä hyvä herättäjä sille, että me ei tänä päivänä voida oikeastaan tarkkaan sanoa, kumpi on järkevämpää, ennakkoperintö vai lahja. Tällainen vanhempien pieni ennakkoperintö teki jälkeläisesti sitten myöhemmässä vaiheessa miljonääriä toisesta. Ei nyt ihan tyhjä taskua, mutta piti panna matoa koukkuun ja lähteä särkiä onkimaan sitten laiturille. Elikkä vanhemmat antoi kahdelle lapselle ennakkoperinnöt 90-luvulla ja toinen sai osakkeita, toinen kesämökin. Osakkeiden arvo nousi ihan huimasti ja sitten hänestä tuli sitten miljonääri myöhemmässä vaiheessa, mutta tämä henkilö, joka sai sitten tämän kesämökin, niin joutui tosiaankin kaivamaan niitä matoja sieltä ja sitten onkimaan niitä särkiä. Et se oli. Sitä ei niin kuin ennakkoon pysty välttämättä tulevaisuutta niin kirkkaasti sanomaan, että mikä tässä on niin kuin se järkevin ratkaisu, että yhtä ainoa oikea vastaus siihen ei ole, onko järkevintä antaa ennakkoperintöä vaiko lahjaa. Se vaatii aina tapauskohtaista harkintaa ja riippuen paljon sitten perhetilanteestakin, kuinka monia lapsia siellä sitten perheessä on ja testamentin sinne tueksi. Miten testamentti tulee tehdä? Siihen liittyen oli myös muutamia kysymyksiä, eli testamentti on kirjallinen asiakirja, hyvin muotosidonnainen asiakirja. Se on allekirjoitettu ja kahden esteettömän todistajan allekirjoittama asiakirja, jotka ovat siis yhtä aikaa paikan päällä, kun te allekirjoitatte itse testamenttianne. He eivät saa olla sukulaisia, ei vajavaltaisia, eivätkä muutoinkaan esteellisiä. Sen verran testamentista, että testamentti kannattaa aina tehdä oikein,
tai muuten jos sitä rasittaa joku muotovirhe, todistajat ovatkin olleet sukulaisia, sisaruksia tai jotain muuta, niin se saatetaan käräjäoikeuden toimesta julistaa pätemättömäksi. Testamentista täytyy olla hyvin tarkat tiedot sekä testaattori eli testamentin tekijän että myös sitten testamentin saajien osalta. Eli jos sitten testamentti ollaan myöhemmässä vaiheessa tekemässä muutoksia, niin sitten se vaan tuhotaan, revitään, poltetaan tai tehdään uusi, jossa todetaan sitten, että kaikki aikaisemmat testamenttimääräykseni kumoten. Eli aina tehdään uusi. Muita tämmöisiä tärkeitä asioita, mitä testamenttia laadittaessa tulisi ottaa huomioon, on ehdottomasti se, mistä mainitsin jo aikaisemminkin, eli lasten aviopuolisoiden avio-oikeuden poissuljenta. Eli sillä te turvaatte sen lapsen tulevaisuutta ja lapsen elämää myös myöhemmässä vaiheessa mahdollisia avioerotilanteita ajatellen. Suomen lainsäädännön soveltaminen on siellä. Myös toimeenpanija määräys voidaan laittaa. Ja, eli siis kuka sitten testamenttiasian vaikka juristi hoitaa perinnön jaon, perun kirjoituksen ja testamentin tiedoksi annon. Asiakirjoja kannattaa tarkastella vähintään 5 vuoden välein. Eli elämäntilanteessa, jos tapahtuu muutoksia arvoissa, omassa arvomaailmassa tapahtuu muutoksia, niin tämmöisessä tilanteessa kannattaa ehdottomasti päivittää testamenttia. Eli kun se ensimmäisen testamentin tekee, niin päivitellään sitten aina tuossa vuosien saatossa. Muutama sana vielä perintöverotuksesta, mutta ehdottomasti verohallinnon sivuiltahan löytyy nämä kaikki samat tiedot, eli käykää sieltäkin sitten katsomassa näitä. Mutta verosuunnittelu kannattaa aina, ja perintöveroa tulee siis maksaa yli 20 000 euroa ylittäviltä osin. Se on progressiivinen vero, ja se on aina henkilökohtainen vero, eli mitä enemmän omaisuutta perit, mitä kaukaisempi sukulainen olet, sitä korkeampaa perintöveroluokkaa sitten, tai perintöveroa joudut maksamaan. Lahjavero on eri, eli lahjaverotuksen osalta sitten elinaikana annetut lahjat kannattaa, ja lahjaveroa ei tarvitse maksaa alle 5000 euroa saadusta omaisuudesta, joka on annettu 3 vuoden välein. Eli lahjaverosta vapaasti omaisuutta voidaan antaa siis alle 5000 euroa ja 3 vuoden välein. Aviopuolisoiden kohdalla voidaan käyttää tämmöistä puolisovähennystä tai verohallinto laskee tämmöisen puolisovähennyksen sinne, eli 90 000 euroa. Eli aviopuolisot saavat sitten tämmöisen verotuksellinen hyödyn siellä ja sitten myös alaikäisyysvähennys, joka on 60 000, eli alaikäiset voivat. Esimerkiksi se hilla voi saada sitten tämmöisen vähennyksen vielä, eli joka on 60 000 euroa. Mutta miettikää aina sitten tosiaankin sitä, että millä ne lapset ja perinnön saajat, testamentin saajat maksaa niitä perintöveroja. Erityisesti jos omaisuus on kiinni kiinteässä omaisuudessa, kiinteistössä, asunto-osakkeessa. Tämä perintöveroasteikko löytyy tuolta verohallinnon sivuilta, että tämä kannattaa käydä läpi ja vähän laskea sitä, että kuinka paljon mahdollisesti, jos huomenna kuolisin, niin miten sitten kävisi, kuinka paljon lapset ja testamentin saajat, perinnön saajat joutuisi maksamaan perintöveroja, mutta huomattavasti korkeampi on tuo toinen perintöveroluokka, johon siis kuuluu kaikki muut sukulaiset kuin aviopuolisot, lapset, lastenlapset, eli tuohon toiseen perintöveroluokkaan lähtökohtaisesti kuuluvat avoparit. Mun mielestä tämä on tullut hyvin selväksi, että taloudellisesti järkevin perintösuunnittelu on aina sitä hyvin pitkäjänteistä ja sitä toteutetaan jo elinaikana, eli ne elinaikana annetut lahjat on todella järkeviä. Asiakirjan säilyttämisestä, testamenttiin liittyvästä säilyttämisestä, eikö sitä rekisteröidä, oli yksi kysymys. Testamenttia ei rekisteröidä minnekään. Ei ole sellaista tahoa, mihin voitaisiin testamenttia rekisteröidä, vaan testamenttia kannattaa säilyttää ehdottomasti pankin tallelokerossa, avoimessa säilytyksessä, arvopaperisäilytyksessä, mielellään suljetussa kirjekuoressa. Sieltä se sitten kuolinpäivän löytyy. Tai sitten vaihtoehtoisesti kotona, sitä voi säilyttää myös siellä. Mutta toki pelkona voi olla se, että se siellä sitten koti palaa. Ja pelko on siitä, että se alkuperäinen ainoa testamentti sitten häviää. Kopio tai sähköiset tallenteet ei ole sitten päteviä. Niitä kopioita voi löytyä vaikka kuinka paljon, tai sähköpostiviestiä voi löytyä kuinka paljon tahansa, mutta ne eivät kelpaa, ne eivät ole päteviä. Aina täytyy siis löytyä se alkuperäinen asiakirja.
Mutta hei, minä kiitän tässä vaiheessa. Miten Janne, oliko sulle tullut tuota kysymyksiä vielä? Vielä ehditään mahdollisesti muutama kysymys tässä katsomaan. Ja tuota, tästä löytyy minun yhteystiedot. Voitte olla minun yhteydessä rohkeasti kyselemään ja niihin kysymyksiin, mihin nyt en ehtinyt vastaamaan, niin olkaa yhteydessä. Kiitos Pia, aivan mahtava esitys. Ja tosiaan tämä nauhoite tulee vielä jälkikäteen hei Säästöpankin sivuille, eli sieltä pääsee vielä katselemaan tätä, jos jotain jäi mietityttämään. Mutta on tullut itse asiassa kysymyksiä, ja tehdään silleen, että otetaan näistä kahteen pikaset kommentit. Eli ihan ensimmäinen kysymys oli alaikäisiin liittyen, eli voiko alle 18-vuotias, eli alaikäinen, määrätä omaisuudesta testamentilla? Hyvä kysymys, kiitos kysyjälle. Eli ajatuksena se tietenkin, että lähtökohtaisesti testamentin tekijän täytyy olla täysi-ikäinen, eli 18-vuotias, mutta jo 15-vuotias voi määrätä esimerkiksi omista kesätyöansioistaan testamentille, ja tämmöisen testamentin olen saanut elämässäni yhden tehdäkin, mikä oli älyttömän hieno juttu. Siinä oli ihan tietynlaiset perhesyyt, mikä johti sitten tähän lopputulokseen, että henkilö halusi tehdä jo 15-vuotiaana kesätyöansioistaan testamentin. Yes. Hei, toinen kysymys, mikä heitään tässä nappaan vielä, niin liittyy testamentin tekemiseen. Eli sitä on kysytty jonkun verrankin, että löytyykö jostain tällaisia esimerkkitestamentteja tai testamenttipohjia vai miten kannattaa niin kuin testamentti tehdä? Testamenttipohjia löytyy, netti on pullollaan, mutta mikä on teille se oikea? Niin voin vähän itse niin kuin kauhulla sitä seuraan aina välillä, kun otetaan niitä naapureiden pohjia tai niitä nettipohjia, jotka ei sitten kuitenkaan sovellu siihen teidän perhe-elämään parhaalla mahdollisella tavalla. Ja toinen juttu on se, että se nettihän ei tee teille sitä verosuunnittelua, vaan te otatte tavallaan aina itse sen riskin siitä, että tämä ei verotuksellisesti olekaan järkevä asiakirja. Ja voi olla jopa niin, että niin kuin noissa esimerkkeissä oli, että se testamentti ei olekaan teille se riittävä asiakirja toteuttamaan sitä teidän lopullista tahtotilaa, vaan siihen tarvitaan sitä avioehtoakin. Niin sitä ei välttämättä tiedä itse maallikkona, vaan se juristi voi sen neuvoa teille, jonka takia aina suosittelen sitä asiantuntijan puoleen kääntymistä, vaikka konsultatiivisessa tämmöisessä neuvottelussa, sekin on parempi kuin ei mitään. Eli yes. Jokainen saa nukkua yönsä hyvin sitten ainakin sen jälkeen. No niin, mahtavaa. Hei, sitten oli tullut jonkun verran vielä niin kuin täsmällisempiä kysymyksiä, luultavasti esimerkiksi omiin tilanteisiin liittyen, niin näissä varmasti saa sitten Säästöpankin lakimieheltä esimerkiksi jeesia tai voi olla meihin päin yhteydessä, eikö näin Pia? Kyllä, juurikin näin. Rohkeasti vaan yhteyttä. Yes. Hei, kiitos Pia. Kiitos osallistujat, ja vielä muistutuksena on tulossa lokakuussa tosiaan pari niin sanottuun lakisarjaan liittyvää webinaaria, eli toinen on avioehdosta ja toinen on sitten edunvalvontavaltuutuksesta, ja ne löytyy osoitteesta saastopankki.fi/webinaarit. Kannattaa käydä jo ilmoittautumassa, koska niistäkin, kuten tästäkin, tulee myös se tallenne sitten sähköpostiin itselle. Niin minä kiitän, oikein mukavaa illanjatkoa mun puolesta, ja kiitos. Kiitoksia. Kiitoksia munkin puolesta. Moikka. Moi moi.